Sillä on tässä semmoinen valkoinen kilpi sitten tuossa otsassa ja tuo mahapuoli ei ole semmoinen tasaisen värinen, vaan sillä on, se on semmoinen laikukas. Tästä saadaan kahvipannulle. Puulle tuki. Laulujoutsen ja suurin parvi, minkä olen tällä järvellä nähnyt. Tällä hetkellä siellä näyttäisi olevan 200 laulujoutsenta. Sitten tässä on noita tavallisempia lintuja, niin tukkasotkia useita kymmeniä täällä hajallaan täällä järvellä, siellä sun täällä. Sunnuntaina oli mustavikloja, noin 30 semmoinen kahlaajalaji, joita ei tässä pesi, mutta niitä aina näihin aikoihin pysähtelee. Oolalaa, nyt niillä on hääsoidin siellä. Ei oo totta. On. Tätä varmaan löytyy sit tuota. Kun olette leikannut sen nauhan, niin ottakaa vähän öljyä käteen ja se vähän niin kuin pehmittää myöskin tätä tuohta. Ja nyt onkin jo puolet tehty.